Joo, hyvää huomenta kaikille. Mä oon tosiaan Päivi Honkatukija Tampereen yliopistosta ja tällä hetkellä nuorisotutkimuksen professorina siellä. Ja mun oma tutkimus on liittynyt aika sensitiivisiin aiheisiin. Olen tehnyt tutkimusta nuorista ja rikollisuudesta, nuorten asemasta rikosten tekijöinä ja rikosten uhreina, nuorten ja viranomaisten kohtaamisista. Eli näihin on liittynyt paljon eettisiä kysymyksiä ja dilemmoja. Ja lisäksi nyt tässä nuorisotutkimuksen professorin tehtävässä olen myös ohjannut opiskelijoiden töitä, maisteritason ja tohtoritason töitä. Ja sillä tavalla niin kun nämä nuorisotutkimuksen eettiset kysymykset on myös niissä tullut esiin. Lisäksi mä olen ollut mukana tässä prosessissa, kun perustettiin tämä lapsuuden ja nuorisotutkimuksen eettinen toimikunta nuorisotutkimusseuran yhteyteen, että niissä keskusteluissa olen jonkin verran ollut mukana. Ja lisäksi tänä keväänä olen ollut tuolla Tampereen yliopiston siellä tutkimuseettisessä toimikunnassa Tarja Pösön sijaisena. Eli tämä on tämä mun oma kosketuspinta näihin eettisiin kysymyksiin nuorisotutkimuksen piirissä erityisesti. Ja tässä esityksessä mä ajattelin tällaisia asioita tuoda esiin, pohtia hieman sitä nuorten tutkimisen erityisyyttä, mitä se tarkoittaa, että tutkitaan nuoria, että mitä erityisiä asioita siihen liittyy. Sitten yritän hahmotella tätä nuorisotutkimusta. Se on nuori kenttä, kehittymässä oleva, mutta jotenkin vahvasti ainakin suomalainen, pohjoismainen nuorisotutkimus on omanlaistaan ja sitä voisi hahmottaa tällaisena moraalis-eettisenä lähestymistapana. Ja tähän liittyen sitten nostan esiin joitakin pohdintoja, kun sovelletaan eettisiä periaatteita, yleisiä eettisiä periaatteita konkreettisissa tutkimustilanteissa, kun tutkitaan nuoria lähinnä omien tutkimusten ja myös kollegoiden kanssa käytyjen keskustelujen ja näissä ohjaustilanteissa esiin tulleiden kysymysten näkökulmasta. Ja sitten lopuksi pohdin sitä, että olisiko nuorisotutkimukseen tarvetta tällaiselle omanlaiselleen eettiselle ohjeistukselle. Monissa ammattikäytännöissä tai ammattialoilla on tällaisia eettisiä ohjeistuksia, mutta olisiko tällainen sopiva nuorisotutkimuksen piirissä? Pohdin sitä tässä lopussa. No, tämä erityisyys nuorten tutkimisessa, mitä se sitten on, että tutkitaan nuoria? Monesti kysytään, että eikö ihan samalla tavalla voi tutkia nuoria kuin aikuisia, samoilla menetelmillä, samoilla lähestymistavoilla, samoilla kysymyksen asetteluilla. Mutta ehkä se erityisyys liittyy jotenkin siihen, että nuoret nähdään erilaisina, toisaalta erilaisina kuin aikuiset, mutta toisaalta myös erilaisina kuin lapset. He ovat eräänlaisessa siirtymävaiheessa ja tätä on merkityksellistetty eri tavoin, eri aikoina, eri tilanteissa, eri ammattikunnilla, professioilla on erilaiset näkemykset siitä, että minkälainen vaihe tämä nuoruus on ja miten se käsitetään. Nuorten kesken on myös erilaisia, tai nuoret ovat keskenään erilaisia, eli esimerkiksi sukupuoli, sosiaaliluokka, etnisyys ja muut tällaiset erot vaikuttaa siihen, että minkälainen nuoruus on. Eli tutkimuksessa on tärkeää kontekstualisoida sitä tietoa, mitä tuotetaan, ja analysoida siinä tietyssä kontekstissa, jossa sitä tietoa sitten on tarkoitus tuottaa. Ja jos puhutaan näistä eettisistä kysymyksistä, niin ne liittyy usein nuorisotutkimuksessa vahvasti, ne erityiset eettiset kysymykset, sen tutkittavan ja tutkijan väliseen suhteeseen ja kohtaamiseen. Että voisi ajatella, että tutkimussuhteessa nuori antaa itsensä tutkijan käsiin, antaa erilaisen mandaatin sille, että hänen käyttämänsä tietoa voidaan käyttää hyväksi. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nuoren on voitava luottaa siihen, ettei tätä intiimiyttä käytetä hyväksi, vaan sitä käsitellään eettisesti ja asianmukaisesti ja niitä tietoja, mitä siinä tutkimussuhteessa tuotetaan.
Nämä tavat ymmärtää nuoruus on erilaisia ja tutkijana on tärkeää reflektoida sitä omaa näkemystä, mikä on sitten se tapa ymmärtää tämä nuoruuden vaihe erilaisena. Tutkimuksessa niin kuin professionaalisissa lähestymistavoissa voidaan nähdä nuoruus tällaisena niin kuin adolescence-käsitteen kautta määrittyvänä, jolloin ajatellaan, että se on jollain tavalla universaali ikävaihe lapsuuden ja aikuisuuden välillä, joka on jollain tavalla ongelmallinen tai problemaattinen. Esimerkiksi murrosikädiskurssi on yksi esimerkki siitä, miten tässä nähdään niin kuin ongelmia ja jotenkin nuoret eivät ole tasapainossa, vaan heitä on jollain tavalla tässä ikävaiheessa valvottava, suojeltava ja kontrolloitava sen vuoksi. Ja heidän käyttäytymisensä ei ole tavallaan normaalia, vaan siinä on jotenkin tällaisia patologisia aineksia. No sitten myös nuoruus voidaan hahmottaa myös eräänlaisena siirtymävaiheena yhteiskunnassa riippuvuudesta itsenäisyyteen, siirtymänä lapsuuden perheestä aikuisuuden perheeseen, siirtymänä koulutukseen, siirtymänä työelämään ja tällä tavalla saavutetaan tämmöinen aikuisuuden asema. Viime aikoina on paljon keskusteltu siitä, että tämä aikuisuuden saavuttaminen on kuitenkin epävarmaa ja epämääräistä. Eli missä määrin on tällainen siirtymävaihe olemassa, kuinka pitkään se jatkuu ja mitä kaikkea epävarmuutta siihen liittyy. Kolmanneksi voidaan hahmottaa nuori tällaisena niin kuin positiona tai nuoruus positiona, joka perustuu siihen, että nuoret ovat sosiaalisesti vallattomia, heidät ulos suljetaan yhteiskunnan täysivaltaisesta jäsenyydestä, koska heitä pidetään liian nuorina. Heitä pidetään kykenemättöminä toimimaan aikuisen tavoin. Heillä ei ole samoja oikeuksia eikä mahdollisuuksia vaikuttaa asioihin sen vuoksi, että he ovat nuoria. Eli on tärkeää tutkimuksessa reflektoida sitä, mikä se oma näkemys nuoruudesta on erilaisuutena. Ja jos puhutaan nuorisotutkimuksesta, se on tietysti vakiintumaton vielä tällaisena tutkimuskenttänä. Se on elävä, muovautuva, nuori ja kehittyvä. Mutta jotenkin itse olen ainakin hahmottanut nuorisotutkimusta tällaisena kenttänä, jossa on näistä kolmesta eri lähestymistavasta, mitä tuossa edellä kuvailin, niin ehkä tämä viimeisin ja toinen ja kolmas ehkä parhaiten tavoittaa sitä, mitä nuorisotutkimuksessa nuoruudesta ajatellaan. Eli tavoitteena on tuoda nuorten näkökulmia esiin heitä koskevaan yhteiskunnalliseen keskusteluun, joissa on usein heitä leimaavia sävyjä. Halutaan nähdä nuoret aktiivisina toimijoina siinä tilanteessa, jossa he kulloinkin elävät, ja tuoda esiin sitä heidän todellisuuttaan ja elämäänsä, ja jotenkin nähdä heidät tällaisina niin kuin aktiivisina toimijoina, joilla on enemmän resursseja kuin usein heistä ajatellaan. Ja tässä minulla on islantilaisen nuorisotutkijan Gestur Gudmundssonin yhdestä artikkelista lainaus, jossa hän kuvaa tätä nuorisotutkimuksen missiota. Hän sanoi, että nuorisotutkimuksessa korostuvat hyvinvaltiolliset intressit, mutta nuorisotutkijat pyrkivät tuomaan esiin nuorten ääntä ja laajentamaan julkista keskustelua analyysillä nuorten elämäntilanteista. Nuorisotutkimuksessa on nämä tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden kysymykset olleet tärkeitä. On pohdittu nuorten piirissä olevia tällaisia syrjinnän elementtejä ja piirteitä, rasismia, sukupuolen perustuvaa syrjintää ja muita tällaisia kysymyksiä. Ja myös sitä nuorten niin kuin syrjäyttämistä yhteiskunnallisista keskusteluista ja aktiviteeteista. Nuorisotutkimuksella on ollut läheinen suhde nuorisopolitiikkaan, että on pyritty tällä tiedolla, mitä tuotetaan, myös vaikuttamaan nuorten asemaan. Ja ongelmien syitä ei etsitä niinkään nuorista, vaan enemmän niistä yhteiskunnallisista järjestelyistä ja nuorten asemasta yhteiskunnassa. Ja pyritään vaikuttamaan tähän.
Ja tässä mielessä nuorisotutkimuksen voi nähdä tällaisena moraalisena lähestymistapana. Siinä käsitellään kysymyksiä oikeasta ja väärästä nuorten näkökulmasta. Tällaiset käsitteet kuten sosiaalinen oikeudenmukaisuus, nuorten osallistumisen edistäminen, mukaan ottaminen, ulos sulkeminen, sosiaaliset ongelmat ovat moraalisia kysymyksiä, joihin liittyy kysymyksiä oikeasta ja väärästä. Ja nuorisotutkijalla on tällä tavoin orientoituneella nuorisotutkijalla on moraalinen positio, sitoumus nuorten aseman parantamiseen, oikeudenmukaiseen edistämiseen ja paremman maailman rakentamiseen nuorille. Eli siinä mielessä, kun puhutaan tutkimusetiikasta ja eettisyydestä, niin se ei ole pelkästään nuoriin liittyviä tai tutkimukseen liittyviä käytäntöjä, joita täytyy ottaa huomioon, vaan se on niin kuin hyvin tärkeä osa tutkijan identiteettiä ja tapaa tehdä sitä työtä. Ja tähän voi inspiraatiota hakea tähän eettis-moraaliseen käytäntöön nuorisotutkimuksessa nuorisotyön etiikasta. Esimerkiksi Howard Sercombe on kirjoittanut nuorisotyön etiikasta. Ja hänelle yksi tämmöinen teesinsä on, että hän puhuu nuorisotyön kontekstissa, mutta jos se siirretään nuorisotutkimuksen kontekstiin, niin voidaan sanoa, että suostuessaan informanteiksi nuoret antaa tutkijalle valtuutuksen toimia heidän puolestaan. Eli tutkijan täytyy muistaa, että valtuutus ja se, miksi sitä työtä tehdään, on nuoret ja nuorten aseman parantaminen. Ja tutkimuskäytännöissä, tai tämä tutkijan positio on myös suhde, jossa hän on suhteessa nuoreen, ja se suhde pitää olla sellainen, jossa nuoren on turvallista paljastaa yksityisiä asioita. Se pitää olla luottamuksellinen. Mutta samalla se on myös ammatillinen suhde, että tutkijan velvollisuus on hankkia tietoja, taitoja, eettis-metodologisia taitoja, teoreettis-metodologisia taitoja, mutta myös taitoja eettisistä kysymyksistä ja tietoja näistä asioista. Ja tuossa edellisessä esityksessä tuli jo esiin sitä, että on eettisiin kysymyksiin erilaisia lähestymistapoja. On tämä eettisiin periaatteisiin perustuva lähestymistapa, jossa korostuu nämä tällaiset niin kuin, eettisen tutkimuksen ideaalit ja periaatteet, joita tutkimuksessa pitäisi noudattaa. Ja niitä on näitä, kuten osallistumisen vapaaehtoisuus ja tietoon perustuva suostumus, vahingoittamisen välttäminen, yksityisyyden suojaaminen, eli luottamuksellisen ja anonyymisyyden kysymykset. Ja nämä on tärkeitä periaatteita, joista tutkijan on syytä olla tietoinen ja joita hänen täytyy ottaa huomioon, kun hän tekee tutkimusta. Ja kun tulee eteen esimerkiksi eettisiä dilemmoja, niin suhteessa näihin asioihin niitä on syytä arvioida. Mutta samaan aikaan, kuten Eerikakin tuossa äsken sanoi, on myös tärkeää, että tämmöinen tilannekohtainen eettisyys, ja nuorisotutkijoilla se on korostunut, eli kysymys siitä, että miten nämä eettiset kysymykset tulee esiin ja miten niitä ratkotaan konkreettisissa tilanteissa, miten konkreettisessa tutkimuskohtaamisessa arvioidaan sitä, onko osallistuminen vapaaehtoista, perustuuko se tietoon, miten arvioidaan vahingon välttämisen mahdollisuuksia ja yksityisyyden suojaamista. Ne on hyvin konkreettisia ja arkisissa tilanteissa tutkimuskohtaamisissa esiin tulevia asioita. Ja joissakin tapauksissa voi olla niin, että tämmöiset hyvin joustamattomat eettiset periaatteet, niiden soveltaminen voikin johtaa hyvin arveluttaviin lopputuloksiin. Ja nuorisotutkijoiden piirissä tällaista keskustelua on käyty jonkin verran. Ja mä käyn nyt jotakin tällaisia ehkä vähän kertauksenomaisesti tähän edellisen esityksen samantyyppisiä teemoja läpi, mutta jotenkin ehkä tässä sitten jotain uusia näkökulmia saattaa tulla niihin. Tämä kysymys suostumuksesta ja siitä, että kuka siihen antaa luvan, niin kun puhutaan nuorista,
lapsista ja nuorista, niin tulee tämä vanhempien lupa keskusteluun. Ja kuten tuli esiin, niin ihmistieteellisessä tutkimuksessa ei ole mitenkään laissa määriteltyjä ikärajoja lasten tutkimiselle ilman huoltajan lupaa. Ja eettisiä ohjeita, se ikäraja on siellä esillä, mutta se ei ole kuitenkaan sellainen niin kuin ehdottomasti noudatettava, vaan tilannekohtainen asia. Mutta sitten on eri asia, kun näitä asioita tarkastellaan erilaisissa tutkimuslupakäytännöissä. Ja joskus saattaa olla, että kun haetaan tutkimuslupaa esimerkiksi kunnilta, kaupungeilta, niin edellytyksenä saattaakin olla vanhempien suostumuksen vaatiminen, koska halutaan säilyttää hyvät suhteet, halutaan informoida vanhempia, halutaan välttää kielteisiä reaktioita. Ja tämä saattaa olla ongelmallista erityisesti joissakin arkaluontoisissa tutkimusaiheissa, esimerkiksi seksuaaliseen suuntautumiseen liittyvissä tutkimuksissa tai esimerkiksi väkivaltaa koskevissa tutkimuksissa. Ja esimerkkinä tässä on lapsiuhritutkimukset. Suomessa niitä on tehty ilman vanhempien lupaa kouluissa, ja koulut ne on organisoitu koulujen kautta. Ja lapsiuhritutkimus on hyvin tämmöinen laaja tutkimus, useita yli 10 000 vastaajaa. Se on tehty 2 kertaa. Ja tällä viimeisellä kierroksella tämä kuntien joissakin kaupungeissa oli ongelmallista se, että kunnat tai kaupungit vaativat vanhempien informoimista, mutta myös niin kuin mahdollisuutta kieltää lapsia osallistumasta tähän tutkimukseen. Tästä päästiin hyvään kompromissiin niin, että joissakin kaupungeissa vanhempia informoitiin ja annettiin heille mahdollisuus kieltää lapsen osallistuminen tähän tutkimukseen, mutta se edellytti aktiivisia toimenpiteitä. Tämän tyyppisiä tutkimuksia on tehty myös muissa maissa, ja hiljattain kuulin Norjasta, että siellä oli todella vaadittu tällaista vanhempien aktiivista suostumusta, eli tällaiseen kyselytutkimukseen piti saada kaikilta vanhemmilta lupa, ja tutkimus ei sitten lopulta toteutunut, koska tämä koettiin niin hankalaksi. Ainakaan vielä se ei ole toteutunut. Ja tämä oli tällainen yhteispohjoismainen tutkimus, ja tämä tutkimus tehtiin Ruotsissa ja Tanskassa, mutta Norja jäi siitä ulkopuolelle. Eli tällaisia niin kuin kansallisvaltioiden rajoja ylittäviä hankkeita on yhä enenevässä määrin myös nuorisotutkimuksen ja lapsuuden tutkimuksen kentällä. Ja nämä tutkimuslupakäytännöt ja niiden vaihtelevuus voi olla tällainen näitä hankkeita hankaloittava tekijä. No, tämä nuoren omaan tietoon perustuva suostumus on myös sellainen kysymys, johon liittyy tällaisia eettisiä pohdintoja. Tähän olen ottanut mukaan, teemme koulukodeissa tutkimusta nuorista ja haastattelimme heidän kokemuksistaan väkivallasta, ja sitten yritimme selittää siinä, että mikä tämä tutkimus on ja mihin niitä tutkimustuloksia käytetään, miten ne julkaistaan. Niin tällaiseen pohdintaan yhden pojan kohdalla yksi poika sitten haastattelussa pohti sitä, että kun he ryhmässä nyt keskustelee väkivallasta ja antaa lausuntoa, niin minkälaisiin kirjoihin nämä menee ja tuleeko tästä niin kuin tämmöinen ihan sotkuinen lopputulos, että miten me sitä tehdään, sitä tutkimusta. Tämä vaan osoittaa just sitä, että miten ehkä vaikeaa sitten kuitenkin tutkijan työn tällaisia yksityiskohtia on tuoda esiin tällaisessa tutkimuskohtaamisessa ja saada se ymmärrys siitä mitä tutkija on tekemässä perille menemään, ja jotenkin myös, että se olisi ymmärrettävää tällaisen, joka ei ole tutkimuksen ammattilainen hänen näkökulmastaan. Eli tällaisia asioita olisi kerrottava: tutkimuksen tausta, tarkoitus, tekijä, rahoittaja, tulosten julkaiseminen. Se ei ehkä ole edes välttämättä mahdollista, koska näitä kaikkia asioita siinä vaiheessa, kun tutkimusaineistoa kerätään, niin
ehkä ole vielä, siis ne ei ole vielä valmiita, että ne kehittyy sen tutkimushankkeen ja prosessin myötä. Ja myös se, varsinkin tällaisissa kvalitatiivisissa tutkimuksissa, jotka jatkuu pidempään, niin miten tämä suostumus varmistetaan sitten sen prosessin aikana? Riittääkö se, että kysytään siitä yhden kerran vai pitäisikö useampiakin kertoja tästä asiasta puhua informanttien kanssa ja miten he ymmärtävät nämä asiat? Ja tässä on tällainen seikka on tullut esiin joissakin tutkimuksissa, jotka koskevat erityisesti sellaisia niin kuin herkkiä aiheita, nuorten normien rikkomista, heidän alakulttuurisia käytäntöjä, joissa keskeinen asia on joku tämmöinen, niin kuin, ei välttämättä rikosten tekemiseen, mutta tällaiseen jonkin tyyppisiin laittomuuksiin liittyvä toiminta. Niin joskus esimerkiksi tällaisessa eettisessä ennakkoarvioinnissa on tällaisissa tutkimuksissa vaadittu tällaista kirjallista allekirjoitettua suostumusta ja rekisteriselostetta, mikä on tuntunut sitten tutkijasta hyvin epämukavalta, erityisesti sen tyyppisissä aiheissa, joissa niin kuin on tällaista niin kuin normien vastaista toimintaa. Ja on tilanteita ollut aikaisemmissa tutkimuksissa, joissa tutkijan aineisto on jostain syystä päätynyt viranomaisten käsiin, niin miten tällainen käytäntö sitten voi tuottaa tällaista epäluottamusta ja miten se voi lopulta sitten johtaa jopa siihen, että se vahingoittaa nuoren elämää, tämä tutkimus sinällään. Ja samalla se myös formalisoi herkkää tutkimussuhdetta, jos pitää tämän tyyppisissä teemoissa pyytää kirjallista allekirjoitettua suostumusta. Eli tämä on koettu ongelmaksi, jossa tämmöinen niin kuin nuorten tai tutkittavien suojaamiseksi koettu käytäntö voi sitten niin kuin käytännössä johtaa siihen, että ei se välttämättä suojaakaan nuorta. Luottamuksellisuus on myös asia, jota on tutkimuksissa pohdittu. Eli näitä tutkimustilanteissa esiin tulleita asioita ei pitäisi kertoa eteenpäin, mikä nyt ehkä tuntuu vähän ristiriitaiselta, jos kerätään laadullista aineistoa, joka kuitenkin perustuu esimerkiksi haastattelupuheen yksityiskohtaiseen analyysiin. Eli miten sitten voidaan käyttää tällaista aineistoa, jos niitä asioita ei jotenkin voi sitten sen tutkimustilanteen ulkopuolella käyttää. Ryhmähaastattelut ja luottamuksellisuus on myös ongelmallinen asia, koska siellä on, itsekin olen niitä tehnyt ja siellä sitten keskustellaan kaikenlaisia asioita ja siis niitä ei voi niin kuin olettaa, että ne asiat välttämättä pysyy sen tilanteen sisäpuolella, vaan siitä saattaa syntyä erilaisia, ne haastattelut sinällään saattaa aiheuttaa erilaisia reaktioita ja prosesseja niissä yhteisöissä. Ja sitten myös tämä kysymys siitä, että milloin tämän lupauksen luottamuksellisuudesta voi rikkoa. Eli sellainen tilanne voi olla, että josta pitäisi itse jokaisen kansalaisen ilmoittaa, jos on suunnitteilla vakava rikos, jos tällainen tulee tutkimuksen käytännöissä tai tutkimuskohtaamisissa tai vuorovaikutuksessa jotenkin esiin, niin sitä pitäisi ilmoittaa. Ja myös voi olla tilanteita, joissa niin kuin tutkittavia kertovat asioita, joissa heidän hyvinvointinsa on uhattuna tai vaarassa, niin näissä tilanteissa pitäisi pystyä se luottamuksellisuus rikkomaan, mutta nämä ei ole yksinkertaisia tilanteita. Ja tällaisesta mahdollisuudesta pitäisi nuorelle myös puhua etukäteen, että tällaisia asioita on, joissa se luottamuksellisuus voidaan rikkoa, mutta mitä se taas merkitsee siihen vuorovaikutukseen. Nuori voi valita olla hiljaa näistä asioista ja hän voi silti sitten olla vaarassa. Tai sitten myös, että ne asiat tulee, ja usein tuleekin esiin yllättäen, että siinä pitää nopeasti sitten osata reagoida. Mä ehkä hyppään tästä pari kohtaa yli. Nämä on tällaisia siis esimerkkejä näistä
tällaisista käytännön kohtaamisista, joissa voi tulla esiin tällaisia eettisiä dilemmoja, kun näitä periaatteita sovelletaan konkreettisissa tilanteissa. Mä halusin kuitenkin pohtia hieman tätä eettistä ohjeistusta. Paljon on tutkimusetiikkaan liittyviä dokumentteja, ohjeistuksia eri aloilla, ja sen lisäksi on siis eri professioilla on tällaisia ammattieettisiä ohjeistuksia, jotka on eräänlaisia kollektiivisen viisauden kokoelmia ammatillisissa käytännöissä. Niiden tarkoituksena on edistää eettistä ajattelua ja koota eettisesti tärkeitä periaatteita, jotka ei kuitenkaan korvaa sellaista refleksiivistä käytäntöä ja näiden asioiden pohtimista käytännöissä. Ja nämä on syntynyt alan toimijoiden dialogissa, ja niillä on koettu olleen hyviä vaikutuksia, että tämmöinen tietoisuus ja keskustelu eettisistä kysymyksistä on niiden myötä lisääntynyt. Ja tällä hetkellä TENKin ohjeistuksessa alaikäiset lapset ja nuoret on paljon esillä. Samoin on paljon tutkimuspuheenvuoroja aiheesta. Tämä keskustelu tutkimusetiikasta on lisääntynyt. Mutta jäin miettimään sitä, että onko nuorisotutkimuksen piirissä tarvetta tämmöisen omanlaiseen nuorisotutkimuksen eettisten periaatteiden kokoamiselle, niistä keskustelulle ja tällaiselle prosessille, jossa tämmöiset eettiset periaatteet voi syntyä. Vai onko se niin, että tämä kenttä on vielä niin elävä ja muotoutumassa oleva, että tällaiset periaatteet sitten liikaa jähmettäisi sitä tai ymmärrystä tutkimusetiikasta. En tiedä, mutta inspiroituneena siitä keskustelusta, mitä esimerkiksi nuorisotyön eettisistä ohjeistuksista on käyty, niin tämmöinen kysymys jäi nyt itseään tässä mietityttämään, johon te varmaan sitten voisitte myös ottaa kantaa, tai olisi ihan kiinnostavaa kuulla, että mitä mieltä tässä ollaan. Mutta kiitän tästä